Kun Numabo ja hänen soturinsa ymmärsivät, että apinoiden joukko oli suhteellisen pieni, he ryhtyivät päättäväiseen vastarintaan ja yrittivät nujertaa tunkelijat keihäillä ja muilla aseilla. 3 apinaa lojui tantereella kuolleena tai vakavasti haavoittuneena. Tarzan näki, että taistelu kääntyisi tappioksi, ellei hän keksisi mitään keinoa mustien moraalisen vastustuskyvyn murtamiseksi. Hän virkaisi ympärilleen etsien asetta, joka johtaisi toivottuun tulokseen. Äkkiä hänen silmänsä osuivat sellaiseen. Julma hymy kohosi hänen huulilleen, kun hän sieppasi kiehuvaa vettä sisältävän paran tulelta, ja heitti sen sisällön sotureille vasten kasvoja. He kiljuivat pelosta ja tuskasta ja perääntyivät, vaikka Numabo vaati heitä hyökkäämään. Tarzan oli tuskin heittänyt ensimmäisen parallisen kiehuvaa vettä heidän päälleen, kun hän jo tyhjensi toisen. 3. ei enää tarvittu. Soturit hajaantuivat ja pakenivat kiljuen hakemaan turvaa majoistaan. Sillä aikaa, kun Tarzan kävi noutamassa omat taseensa, tyttö vapautti nuoren luutnantin. Valkoiset lähtivät 6 elossa olevan apinan kanssa hitaasti kulkemaan kohti kylän porttia. Lentäjä sieppasi itselleen keihään, jonka 1 palovammoja saaneista sotureista oli jättänyt jälkeensä. Numabo ei pystynyt kokoamaan kauhistuneita, vaikeita palohaavoja saaneita sotureitaan, joten pelastuneet ja heidän pelastajansa poistuivat kylästä kenenkään estämättä ja katosivat pimeään viidakkoon. Tarzan kulki vaiti viidakon läpi. Hänen rinnallaan astui Tsutag, iso apina. Muut elonjääneet ihmisapinat tulivat jonossa heidän perässään, ja viimeisinä astelivat neiti Bertha Kircher sekä luutnantti Harold Percy Smith Oldwick. Jälkimmäinen kovin hämmästyneenä ja ymmällään. Koko elämänsä aikana apinain Tarzan oli vain harvoin joutunut kiitollisuuden velkaan. Tässä villissä maailmassa hän oli aina selvinnyt omin voimin, omiin äärettömän herkkiin aisteihinsa ja luojalta saamansa älyyn turvautuen. Mutta tänä iltana hän oli joutunut mitä suurimpaan kiitollisuuden velkaan. Hänen henkensä oli pelastettu. Tarzan pudisti päätään ja murisi, sillä pelastaja oli henkilö, jota hän vihasi kaikkein eniten. Yhdestoista luku. Lentokone löytyy. Apinain Tarzan palasi onnistuneelta saalistusmatkaltaan, varahirven ruho heitettynä sileälle ruskealle olkapäälleen. Hän pysähtyi ison puun oksalle metsäniityn laitaan ja katseli murheellisena 2 ihmistä, jotka palasivat joelta boman ympäröimään majaan. Apinamies pudisti takkuista päätään. Hänen katsensa kääntyi länteenpäin, ja hänen ajatuksensa lensivät kaukaiseen mökkiin suojaisen poukaman rannalla, missä valtameren aalot huuhtelivat hänen lapsuuden kotinsa rantahiekkaa. Mökkiin, jonka hänen aikoja sitten kuollut isänsä oli rakentanut. Sen aarteet ja muistot onnellisesta lapsuudesta houkuttelivat häntä. Menetettyään elämän kumppaninsa, Tarzan oli tuntenut voimakasta kaipuuta takaisin siihen ympäristöön, jossa hän oli viettänyt nuoruutensa. Elämänsä parhaimpien päivien koskemattomaan viidakkoon, jonne ihmiset eivät olleet vielä tunkeutuneet. Hän toivoi, että elämä entisessä ympäristössä ja entisen kaltaisena auttaisi häntä unohtamaan surunsa. Mutta pieni mökki ja suojainen poukama oli monen pitkän ja rasittavan päivämatkan päässä. Sitä paitsi hän tunsi olevansa velvollinen huolehtimaan tuolla alhaalla olevasta 2 ihmisestä. Toinen heistä oli brittiläisten kuninkaallisten ilmavoimien kulunutta asepukua kantava mies. Ja toinen oli nuori nainen, jolla oli yllään siistin ratsastuspuvun ryysyiset rippeet. Kohtalon oikusta nämä 3 toisensa täydellistä vastakohtaa oli joutunut yhteen. Yksi heistä oli melkein alaton villi, toinen englantilainen upseeri ja 3 apinamiehen vihaama nainen. Tarzan ei tiennyt, miten pääsisi heistä eroon, ellei hän saattaisi heitä raskalla taipaleella itärannikolla. Se pakottaisi hänet vielä kerran kulkemaan edestakaisin saman pitkän ja vaivalloisen tien, jonka hän oli jo taittanut matkallaan määränpäähän. Mutta mitäpä muutakaan hän voisi.
Noilla kahdella ei ollut voimaa, sitkeyttä eikä riittävästi tietoja viirikon salaisuuksista kulkeakseen hänen kanssaan tuntemattoman seudun läpi länsirannikolle, eikä hän tahtonutkaan heitä seurakseen. Miehen hän olisi hyväksynyt, mutta hän ei voinut edes harkita sellaista mahdollisuutta, että tyttö tulisi mukaan kaukaiseen mökkiin, joka siihen liittyvinen muistoineen oli hänelle pyhä. Pelkkä ajatus toi äkäisen murahduksen hänen huulilleen. Koska hän ei voinut jättää heitä heidän oman onnensa nojaan, jäljellä oli vain yksi mahdollisuus. Hänen täytyi hitain, vaivalloisin päivämarssein lähteä takaisin itärannikolle, tai ainakin lähimmälle valkoiselle asutukselle. On totta, että hän oli ajatellut jättää tytön huolehtimaan itsestään, mutta sen jälkeen tämä olikin pelastanut hänet kidutukselta ja kuolemalta mustien vamabojen kynsissä. Tämä kiitollisuuden velka harmitti Tartsania, mutta hän tunnusti sen. Katsellessaan heitä hänen kasvojensa murheellinen ilme kaikkosi. Heidän avottumietensa hymyilytti häntä. Kuinka avuton ihminen onkaan? Kuinka huonosti varustettu taistelemaan hurjia, luonnonvoimia ja villin viirakon vaaroja vastaan? Golatin heimon suurten apinoiden pienimmälläkin poikasella oli paremmat mahdollisuudet selviytyä hengissä kuin noilla ihmisillä. Balu osaisi ainakin paeta niitä monia otuksia, jotka uhkasivat sen henkeä. Lukuun ottamatta kotaa, kilpikonnaa, kukaan ei liiku yhtä hitaasti kuin heikko ja avuton ihminen. Ilman Tartsania nuo kaksi varmaan nääntyisivät nälkään runsauden keskellä, vaikka he ihmeen kautta pelastuisivatkin muilta vaaroilta, jotka alituisesti uhkasivat heitä. Aamulla Tarzan oli tuonut heille hedelmiä, pähkinöitä ja banaaneja, ja nyt hän toi heille kaatamansa riistaa. Itse he eivät osanneet tehdä muuta kuin hakea vettä joesta. Astuessaan juuri tällä hetkellä niityn poikki Bomalle, heillä ei ollut taivistustakaan siitä, että Tarzan oli lähellä. He eivät tienneet, että hän tarkkaili heitä valppain silmin, eivätkä myöskään sitä, että toiset vähemmän ystävälliset silmät tuijottivat heitä pensaikosta suojamuuriin raivatun aukon lähettyviltä. He eivät tienneet siitä mitään, mutta Tartsan tiesi. Hän ei tosin nähnyt totusta, joka kyydisteli lehtien suojassa. Silti hän tiesi yhtä hyvin, kuin jos olisi ollut kokonaan näkyvissä, mikä se oli ja mitä se aikoi tehdä. Hän oli nähnyt yksinäisessä varressa olevien lehtien heiluvan ja paljastavan otuksen läsnäolon, sillä tuollainen liike ei ollut tuulen aiheuttama. Se johtui siitä, että varren tyvipäähän kohdistunut paine antoi lehdelle toisenlaisen liikkeen kuin tuulenpuuska. Tämän tietää jokainen, joka on elänyt koko ikänsä viirekossa. Mutta sama tuulenhenkäys, joka värisytti pensaikon lehtiä, toi apinamiehen herkkiin sieraimiin ehdottoman varman tiedon siitä, että Seeta Leopardi vaani noita kahta joelta palaavaa. He olivat jo kulkeneet puolet matkasta Boman naukkoon, kun Tarzan kehotti heitä pysähtymään. He katselivat hämmästyneenä sinne päin, mistä ääni kuului, ja näkivät hänen pudottautuvan kevyesti maahan ja tulevan heitä vastaan. Tulkaa hitaasti tänne. Älkää juosko, sillä Seeta hyökkää, jos juoksette. He noudattivat Tarzanin kehoitusta kasvoillaan kysyvä ja ihmettelevä ilme. Mitä sinä tarkoitat? Kuka on Seeta? Kysyi nuori luutnantti. Mutta apinamies ei vastannut, vaan pudotti äkkiä barahirven ruhon maahan ja riensi nopeasti heidän luokseen kohdistaen katseensa johonkin, joka oli heidän takanaan. Kun he kääntyivät ympäri, heille selvisi, mikä Seeta oli, sillä he näkivät julman näköisen kissan syöksyvän heitä kohti. Tuntien kasvavaa vihaa ja epäluuloa, Seeta oli nähnyt apinamiehen pudottautuvan puusta ja lähestyvän saalista. Vaistonsa ja kokemuksensa nojalla se aavisti, että Tarmangani aikoi riistää siltä saaliin. Koska Seeta oli kovin nälkäinen, se ei hevin tahtonut luopua saalista, jonka se jo katsoi omakseen. Tyttö tukahdutti hätääntyneen huuto nähdessään raateluhampaisen hurjimuksen syöksyvän aivan läheltä heitä kohti. Hän haki turvaa mieheltä, tarrautui tämän käsivarteen.
Vaikka luutnantti olikin asiaton ja kykenemätön puolustautumaan, tämä suojeli tyttöä vartalollaan eikä väistynyt hyökkäävän leopardin tieltä. Tarzan näki tämän ereen, ja vaikka hän olikin tottunut turotöihin, hän ihaili miehen epätoivosta ja hyödytöntä urheutta. Hyökkäävä leopardi liikkui nopeasti, eikä se ollut kaukana tavoitteestaan pinkoissaan pensaikosta, jossa se oli piideskellyt. Siinä ajassa, joka kuluu 12 sanan lukemiseen ja tajuamiseen, leopardi olisi saavuttanut ja kaatanut saaliinsa. Mutta vaikka sieltä oli nopea, Tarzan oli vieläkin nopeampi. Luutnantti näki apinamiehen pyyhältävän ohitseen tuulen nopeudella. Hän näki ison kissan muuttavan suuntaa kuin väistääkseen alastonta villiä, joka syöksyi kohti. Sieltä aikoi ilmeisesti surmata saalinsa ennen kuin se yrittäisi tapella siitä Tarzanin kanssa. Luutnantti Smith Oldwick katseli silmä tarkkana, ja hänen ihmetyksensä vain kasvoi, kun hän näki apinamiehen myös muuttavan suuntaa ja käyvän täplikkään kissan kimppuun samalla tavalla kuin rugbypelaaja taklaa pallon hallussa pitäjän. Hän näki vahvojen ruskeiden käsivarsien kiertyvän pedon ympärille, vasen käsi leopardin niskan takaa vasemmalle lavalle ja oikea käsi sen oikean etujalan takaa. Tällaisessa otteessa taistelijat kieriskelivät yhdessä edestakaisin maassa. Hän kuuli rajuun otteluun liittyvän ärinän ja murinan, ja hän kauhistui melkoisesti huomatessaan, että apinamiehen ääntely tuskin erottui leopardin ääntelystä. Toinuttuaan ensi järkytyksestään, tyttö hellitti otteensa luutnantin käsivarresta. Emmekö voi tehdä mitään? Emmekö voi auttaa häntä ennen kuin peto surmaa hänet? Kysyi tyttö. Mies vilkaisi ympärilleen keksiäkseen jonkinlaisen aseen, jolla voisi käydä leopardin kimppuun. Samassa tytöltä pääsi jo pieni huudatus, ja hän lähti juoksemaan majalle. Odottakaa täällä. Haen keihään, jonka hän jätti minulle, tyttö huusi mennessään. Smith Oldwick näki, että leopardi pyrkii repimään miestä terävillä kynsillään, ja että Tarzan puolestaan ponnisti voimansa ja yritti kaikin keinoin välttää niitä. Käsivarsien lihakset pullistuivat ruskean ihon alla. Laskimot kohosivat näkyviin kaulalla ja ohimolla, kun hän lisäsi ponnistuksiaan ja yritti rutistaa ison kissan hengiltä. Apinamies oli upottanut hampaansa seetan niskaan, ja hänen onnistui kiertää jalkansa seetan vartalon ympäri ja pujottaa ne tiukasti yhteen vatsan alle. Leopardi hyppi ja sähisi ja yritti vapautua apinamiehen otteesta. Se heittäytyi maahan ja kieriskeli siinä edestakaisin. Se nousi takajaloilleen ja kiepsähti selälleen, mutta tuo hurja tarmangaani pysyi itsepäisesti leopardin selässä ja voimakkaat ruskeat kädet puristivat sitä yhä tiukemmin kaulasta. Hengästynyt tyttö palasi mukanaan lyhyt keihäs, jonka Tarzan oli jättänyt hänelle ainoaksi puolustusaseeksi. Hän ei pysähtynyt ojentamaan keihästä luutantille, joka juoksi häntä vastaan, vaan pyyhälsi tämän ohi ja meni aivan lähelle tuota murisevaa ja kieriskelevää kerää, jossa vilahteli vain keltaista karvaa ja ruskeata ihoa. Pari kertaa hän yritti tuikata keihästä kissan vartaloon, mutta pelko, että hän vahingoittaisi apinamiestä, pidätteli häntä. Viimein taistelijat kuitenkin jäivät makaamaan liikkumatta. Kissa tarvitsi hengennystauon kovien ponnistelujensa jälkeen. Silloin Bertha Kircher upotti keihään terävän kärjen, killertävän turkin läpi suoraan pidon villiin sydämeen. Tarzan nousi kuolleen seetan päältä ja pudisteli itseään samalla tavalla kuin turkiseläimet pudistelevat itseään. Kuten useimmat hänen tavoistaan, tämäkin oli pikemminkin ympäristöstä omaksuttua kuin perinnöllistä tai taantumuksellista. Ja vaikka Tarzan oli ulkomuotonsa perusteella ihminen, tämä menettely tuntui sekä luutnantin että tytön mielestä varsin luonnolliselta. Oli kuin taistelusta tullut numa olisi pudistellut itseään saadakseen harjensa ja turkkinsa siljemään. Mutta tuo pudistelu oli myös jotenkin kammottava ihan samalla tavalla kuin villit murahdukset ja kaameat karjahdukset, jotka olivat kaikuneet apinamiehen kauniilta huulilta. Tarzan katseli tyttöä huvittunut ilme kasvoillaan. Tämä oli jälleen saattanut hänet kiitollisuuden velkaan. Mutta apinan Tarzan ei tahtonut olla kiitollisuuden velassa saksalaiselle vakojalle. Ollakseen rehellinen, hänen täytyi kuitenkin tunnustaa, että hän ihaili tytön rohkeutta,
sillä rohkeus teki aina syvän vaikutuksen apinamieheen. Hän oli itse rohkeuden perikuva. Tässä on riistaa, hän sanoi, nostaessaan vararuhan maasta. Te tahdotte kai paistaa annoksenne, mutta Tarzan ei halua pilata lihaa tulessa. Toiset seurasivat häntä bomalle, missä hän leikkasi heille useita paloja ruhosta ja jätti itselleen nivelkohdan. Nuori luutnantti teki tulen ja tyttö huolehti siitä, että heidän vaatimattomasta ateriastaan tuli herkullinen. Miehet katselivat hänen puuhiaan vähän matkan päästä. Siinä on ihmeellinen tyttö, eikö olekin, kuiskasi Smith Oldwick. Hän on saksalainen ja toimii vakoilijana, vastasi Tarzan. Luutnantti hätkähti. Mitä tarkoitat? Täsmälleen sitä, mitä sanoin. Tyttö on saksalainen ja toimii vakoilijana. En usko sitä, huudahti lentäjä. Sinun ei tarvitsekaan. Minulle on samantekevää, mitä uskot. Näin hänet neuvottelemassa saksalaisen kenraalin ja esikuntaupseerien kanssa heidän leirissään lähellä tavertaa. Kaikki tunsivat tytön nimeltä ja hän luovutti asiakirjaan kenraalille. Hän toisella kertaa näin hänet välepuussa brittiläisten rintaman takana. Ja kolmannella kerralla hän luovutti tietoja saksalaiselle upseerille Wilhelmstalissa. Hän on saksalainen ja vakoilija, mutta en voi surmata häntä, koska hän on nainen. Sinä siis todellakin uskot. Hyvä Jumala, minä en voi. Tyttö on niin suloinen ja niin rohkea ja niin kiltti. Apinamies kohautti olkapäitään. Tyttö on rohkea, mutta onhan laivarotallakin hyvät puolensa. Tyttö on joka tapauksessa vakoilija, kuten sanoin. Siksi vihaan häntä ja sinunkin pitäisi vihata. Nuori luutnantti peitti kasvot käsillään. Jumala antakoon minulle anteeksi, mutta en voi vihata tyttöä. Apinamies loi halveksivan katseen toveriinsa ja nousi. Tarzan lähtee metsästämään. Teillä on nyt ruokaa 2 päiväksi. Palaan tänne ennen kuin ruoka loppuu teiltä. Mies ja tyttö katselivat hänen jälkeensä, kunnes hän katosi puiden lehvistöön niityn toisella puolella. Tarzanin mentyä tyttö tunsi epämääräistä pelkoa, jollaista hän ei ollut milloinkaan tuntenut apinamiehen läsnä ollessa. Julmassa viidekossa vaaniva näkymätön vaara tuntui nyt todellisemmalta ja uhkaavammalta, kun Tarzan ei enää ollut lähettyvillä. Niin kauan kuin hän oli ollut heidän seurassaan, pieni maja ja sitä ympäröivä boma oli tuntunut maailman turvallisimmalta paikalta. Tyttö toivoi, että Tarzan olisi jäänyt tänne. 2 päivää tuntui iäisyydeltä. 2 päivää alituisessa pelossa. Ja niiden jokainen hetki täynnä vaaroja. Tyttö kääntyi toverinsa puoleen. Minä toivon, ettei hän olisi lähtenyt. Tuntui jotenkin turvallisemmalta, kuin hän oli lähellä. Hän on kovin julma ja kauhea, mutta silti tunsin oloni turvallisemmaksi hänen seurassaan kuin kenenkään mun tuntemani miehen. Hän ei taida pitää minusta, mutta siitä huolimatta hän varjelee minua. En ymmärrä häntä. En minäkään ymmärrä. Tiedän vain, että läsnäolomme on sekoittanut hänen suunnitelmansa. Hän tahtoisi päästä eroon meistä ja minä melkein kuvittelen, että hän palatessaan toivoo löytävänsä meidät menehtyneenä johonkin niistä vaaroista, joita me pakostakin kohtaamme tässä villissä maassa. Minusta tuntuu, että meidän pitäisi pyrkiä valkoisten asutukselle. Tarzan haluaa päästä eroon meistä, eikä ole uskottavaa, että voisimme pysyä kauan hengissä näin villissä viidekossa. Olen matkustellut ja metsästellyt eri puolilla Afrikkaa, mutta mistään muualta en ole tavannut paikkaa, joka olisi yhtä täynnä villiä petoeläimiä ja vaarallisia alkuasukkaita. Jos lähdemme heti pyrkimään itärannikolle, emme joudu sen suurempaan vaaraan kuin täälläkään. Ja jos selviämme hengissä ensimmäisestä päivämatkasta,
Uskoisin, että pääsimme rannikolle muutamassa tunnissa, sillä lentokoneeni oli varmaan samassa paikassa, minne laskeuduin, ennen kuin mustat ottivat minut vangiksi. Täällä ei tietenkään ole ketään, joka osasi lentää, eikä heillä myöskään ole mitään syytä tuhota konetta. Itse asiassa alkuasukkaat taitavat tuntea niin suurta taikauskoista pelkoa outoa ja käsittämätöntä lintua kohtaan, että he tuskin uskaltavat mennä sen luo. Lentokone on varmaan siellä, minne sen jätin, valmiina viemään meidät turvallisesti asutuille seuduille. Mutta emme voi lähteä ennen kuin Tartsan palaa. Ei ole sopivaa lähteä kiittämättä häntä ja sanomatta hyvästi. Kiitollisuuden velkamme on liian suuri. Mies oli vaiti hetken aikaa ja katseli tyttöä. Hän ihmetteli, tiesikö neiti Kirscher, mitä Tartsan ajatteli tytöstä, ja mahtoiko apinamiehen syytöksissä olla perää. Mitä kauemmin hän katseli tyttöä, sitä vaikeampaa oli uskoa, että tämä oli vihollisen vakoja. Hän oli vähällä kysyä tältä suoraan, mutta ei kuitenkaan rohjenut, vaan päätti odottaa, kunnes aika ja lähempi tuttavuus paljastaisi syytökset oikeiksi tai vääriksi. Minä luulen, että Tartsan ilahtuisi, jos hän palatessaan havaitsisi meidän lähteneen, lentäjä sanoi, kuin keskustelussa ei olisikaan syntynyt katkoa. Ei ole tarpeellista vaarantaa henkeämme vielä kahden päivän ajan vain kiittääksemme häntä. Annan tosin arvoa hänen meille tekemilleen palveluksille, mutta teidän vastapalveluksenne korvaavat kaiken. Siitä, mitä Tartsan kertoi minulle, arvelen, ettei teidän ainakaan pitäisi jäädä tänne pitempään. Tyttö käänsi hämmästyneen katseensa luutanttiin. Mitä tarkoitatte? En halua sanoa enempää, vastasi mies ja kaiveli hermostuneesti maata kepillä. Mutta vakuutan teille, että Tartsan olisi iloinen, jos hän pääsisi eroon teistä. Mitä hän sanoi? Minulla on oikeus saada tietää. Luutnantti Smith Oldwick ryhdistäytyi, katseli tyttöä suoraan silmin ja tokaisi. Hän sanoi vihaavansa teitä. Hän auttoi teitä vain velvollisuuden tunnosta, koska olette nainen. Tyttö kalpeni ja sitten hän punastui. Olen valmis lähtemään hetken kuluttua. Meidän on parasta ottaa tämä liha mukaan. On vaikea tietää, milloin saamme hankituksi lisää. Nuo kaksi lähtivät siis taivaltamaan jokea pitkin etelään päin. Mies kantoi lyhyttä keihästä, jonka Tartsan oli jättänyt tytölle. Tällä ei ollut muuta asetta kuin keppi, jonka hän oli ottanut rakennusjätteiden kasasta. Ennen lähtöä tyttö oli vaatinut luutnanttia kirjoittamaan kirjeen Tartsanille, jossa he kiittivät häntä saamastaan huolenpidosta ja sanoivat hyvästit. Tämän kirjeen he kiinnittivät majan sisäseinään pienellä puutikulla. Heidän oli alati oltava varoillaan, koska he eivät voineet tietää, mikä heitä odotti poukkoilevan viidakkopolun seuraavan mutkan takana, taivaani heitä polun varren ryteiköissä. Ja aina oli tarjolla vaara, että he kohtaisivat jonkun Numabon mustista sotureista. Koska kylä oli suoraan edessäpäin, heidän oli hyvissä ajoin kierrettävä se kaukaa. En pelkää niinkään paljon mustia alkuasukkaita kuin Usangaa ja hänen väkeään. Kaikki hänen miehensä kuuluvat saksalaisten alkuasukasjoukkoihin. Karatessaan he sieppäisivät minut mukaansa joko vaatiakseen minusta lunnaita tai myydäkseen minut pohjoiseen jonkun mustan sulttaanin haaremiin. Usanga on paljon vaarallisempi kuin Numabo, sillä hän on saanut eurooppalaisen sotilaskoulutuksen. Sitä paitsi hänellä on käyttökelpoisia tuliaseita ja ampumatarvikkeita. Oli minun onneni, että tietämätön Numabo sattui paikalle ja otti minut vangiksi, eikä oppinut Usanga, joka ei olisi osannut pelätä lentokonetta ja joka olisi vallan hyvin tiennyt, miten se tuhotaan, huomautti luutnantti. Toivokaamme, ettei musta kersantti ole löytänyt sitä, sanoi tyttö. He etenivät arviolta 2 kilometrin päähän kylästä. Sitten he kääntyivät itään
tiettymään viidakkoon. Kasvillisuus oli paikoin niin rehevä, että heidän oli äärettömän vaikea edetä. Välistä he joutuivat ryömimään tai konttaamaan, välistä kiipeämään kaatuneiden puiden yli. Kuivia ja viheriöiviä oksia yhdisti toisinsa lujat köyden kaltaiset köynnökset, joiden tiheä verkko muodosti vaikeaa kulkuisen ryteikön heidän tielleen. Heistä etelään joukko mustia sotureita oli kokoontunut avomaastoon erään laitteen ympärille, joka herätti paljon ihmetystä ja pohdiskelua. Miehillä oli yllään saksalaisten alkuasukasjoukkojen asepuvun rippeitä. He olivat sangen vastenmielisen näköisiä, ja joukon rumin mies oli kersantti Usanga, jota muut tottelivat. Heidän kiinnostuksensa kohdistui brittiläiseen lentokoneeseen. Heti sen jälkeen, kun luutnantti oli tuonut Nuwabon kylään, Usanga oli lähtenyt etsimään lentokonetta. Häntä kannusti sekä uteliaisuus että halu tuhota se, mutta koneen löydyttyä jokin uusi ajatus oli estänyt häntä toteuttamasta aiettaan. Hän tiesi hyvin, että kone oli arvokas ja hänen mielensä oli juolahtanut, että hän voisi hyötyä löydöstään. Hän oli palannut koneen luo joka päivä, ja vaikka se olikin alkuun herättänyt hänessä suurta kammoa, hän oli vähitellen alkanut katsoa sitä omistajan silmin, jopa siinä määrin, että hän kömpi ohjaamoon ja toivoi osaamansa lentää sillä. Mikä saavutus se olisikaan, jos hän todellakin voisi lentää linnun tavoin metsän korkeimpien puiden yläpuolella? Kuinka hänen vähemmät onnekkaat toverinsa pelkäisivätkään ja ihailisivatkaan häntä? Jos Usanga osaisi lentää, tulisivat Afrikan uumenien hajanaisten kylien heimolaiset kunnioittamaan häntä niin paljon, että he pitäisivät häntä suorastaan jumalana. Usanga hieroi käsiään ja maiskutteli paksuja huuliaan. Hänestä tulisi upporikas, sillä kaikki kylät maksaisivat veroa hänelle, ja hän voisi pitää vaikka tusinan verran vaimoja. Mutta tämä ajatus palautti hänen mielensä naratun, mustan äkäpussin, joka piti häntä kurissa rautaisin ottein. Usanga irvisti rumasti ja yritti unohtaa ylimääräiset vaimot, mutta ajatus kiehtoi häntä ja vetosi hänen niin voimakkaasti, että hän pian huomasi järkelevänsä sangen johdonmukaisesti, ettei Jumala ollut minkään arvoinen, ellei sillä ollut ainakin kaksi tusinaa vaimoja. Hän sormeli kojeita ja ohjauslaitteita puolittain toivoen ja puolittain peläten, että löytäisi oikean yhdistelmän, joka panisi lentokoneen liikkeelle. Hän oli usein nähnyt brittiläisten lentäjien liitämän saksalaisten rintaman yllä, ja lentäminen oli näyttänyt niin yksinkertaiselta, että hän luuli itsekin pystyvänsä siihen, jos joku vain kerran näyttäisi hänelle, kuinka lentokonetta ohjataan. Usanga saattoi tietysti elätellä toivoa, että valkoinen mies, joka oli tullut lentokoneessa ja painut Nuwabon kylästä, vielä joutuisi hänen käsiinsä. Silloin hänellä todellakin olisi tilaisuus oppia lentämään. Usanga oleli paljon lentokoneen lähitienoilla, koska hän arveli, että valkoinen mies tulisi hakemaan konettaan. Lopulta hän saikin palkan vaivastaan, sillä kun hän tänä päivänä oli poistunut koneen luota ja mennyt sotureineen viidakkoon, hän kuuli ääniä pohjoisesta ja piiloutui miehineen polkua reunustavan tiheän kasvillisuuden suojaan. Usanga riemuitsi nähdessään brittiläisen upseerin tulevan polkua pitkin saman valkoisen tytön kanssa, jota musta kersantti oli havitellut itselleen, mutta joka oli päässyt pakenemaan. Usangan oli vaikea pidättää riemun huudatusta, sillä hän ei ollut osannut odottaa kohtalon olevan hänelle niin suopea, että se johdattaisi molemmat hänen kaipaamansa henkilöt samalla kertaa hänen käsiinsä. Heidän kulkessaan polkua pitkin aavistamatta uhkaavaa vaaraa, luutnantti selitti tytölle, että heidän pitäisi jo olla hyvin lähellä sitä paikkaa, mihin hän oli laskeutunut lentokoneellaan. He kohdistivat koko huomionsa eteenpäin vievään polkuun, odottaen joka hetki metsäneitun avautuvan heidän katseelleen ja tuovan näkyviin lentokoneen, joka merkitsi heille pelastusta ja pakoa vapauteen. Polku oli leveä, ja he kulkivat rinnakkain, joten molemmat näkivät yhtä aikaa mutkan takaa aukeavan niityn ja etsimänsä lentokoneen. Heidän huuliltaan pääsi helpotuksen ja ilon huudatuksia. Samalla hetkellä Usanga mustinen sotureineen astui esiin pensaikosta.
12. luku. Musta lentäjä. Kauhu ja pettymys melkein mursivat tytön mielen. Tuntui kohtelon ivalta, että pelastumisen toiveet riistettiin heiltä ihan viime hetkellä. Hän luutnantti oli myös pettynyt, mutta vielä enemmän vihainen. Hän näki, että mustilla oli yllään repaaliset asepuvut, ja hän tiukkasi heiltä tietoja heidän upseereista. Eivät he ymmärrä teitä, sanoi tyttö ja toisti sitten kysymyksen sekakielellä, jota käytettiin saksalaisen siirtomaassa. Usanga nauroi. Kyllä sinä tiedät, missä he ovat, valkoinen nainen. He ovat kuolleet, ja tämä valkoinen mies kuolee myös, ellei hän tottele minua. Mitä te haluatte häneltä? Haluan, että hän opettaa minut lentämään linnun lailla. Bertha Kircher näytti hämmästyneeltä, mutta esitti vaatimuksen luutnantille. Tämä mietti hetken aikaa. Vai haluaa Usanga oppia lentämään? Kysykää häneltä, vapauttaako hän meidät, jos opetan hänet. Tyttö esitti kysymyksen Usangalle, joka turmeltuneena, viekkana ja täysin häikäilemättömänä aina oli valmis lupaamaan mitä tahansa, riippumatta siitä, aikoiko hän täyttää lupauksensa vai ei. Siksi hän heti myöntyi vaatimukseen. Jos valkoinen mies opettaa minut lentämään, vien teidät takaisin joukkonne luo. Mutta vastalahjana pidän tämän ison linnun, hän sanoi ja viittasi kädellään lentokoneeseen päin. Kun Bertha Kircher toisti Usangan ehdotuksen lentäjälle, tämä kohautti olkapäitään ja myöntyi irvistäen. Oletan, ettei pälkähästä ole muuta pääsyä. Kone on joka tapauksessa menetetty. Jos kieltäydyn täyttämästä tuon mustan roiston vaatimuksen, hän epäilemättä tekee minusta äkkiä lopun ja kone jää varmasti tänne ruostumaan. Jos suostun hänen vaatimuksiinsa, on ainakin teidän paluunne sivistyneeseen maailmaan turvattu, ja se merkitsee minulle enemmän kuin brittiläisten ilmavoimien kaikki lentokoneet. Tyttö loi nopean silmäyksen häneen. Nämä olivat ensimmäiset sanat, jotka saattoivat merkitä, että mies näki hänessä muutakin kuin pelkästään kohtalotoverin. Hän oli pahoillaan siitä, että mies oli puhunut tuolla tavalla, ja tämä katuikin sanoja nähdessään alakuloisen ilmeen tytön kasvoilla, ja ymmärtäessään, että oli tahtomattaan pahentanut tytön jo ennestään vaikeaa asemaa. Suokaa anteeksi. Unohtakaa äskeinen vihjailuni. Toivottavasti se ei loukonut teitä. Lupaan, ettei sellainen toistu ennen kuin me olemme päässeet tästä kurjuudesta. Tyttö hymyili ja kiitti häntä, mutta tunnustus oli tehty, eikä mikään voinut peruuttaa sitä. Bertha Kircher tiesi nyt varmasti, että nuori englantilainen upseeri rakasti häntä, vaikka tämä ei ollutkaan langennut polvilleen vannomaan hänelle ikuista rakkautta. Usanga tahtoi heti päästä ensimmäiselle lennolleen. Luutnantti yritti kieltää, mutta musta kersantti alkoi esiintyä uhkaavasti ja häikäilemättömästi, sillä kaikkiin tietämättömien tavoin hän epäili toisen vilpittömyyttä, jos ajatus ei miellyttänyt häntä. Hyvä on. Annan sinulle elämäsi opetuksen, mutisi luutnantti ja kääntyi tytön puoleen. Taivuttakaa Usanga ottamaan teidät mukaan. Pelkään jättää teidät yksin noiden kirottujen rosvojen kanssa. Mutta kun tyttö esitti toivomuksen Usangalle, tämä heti epäili itsensä kohdistuvaa salajuonta. Ehkä hänet vietäisiin takaisin saksalaisten luo, joilta hän oli karannut. Hän mulkoili äkäisenä tyttön ja kieltäytyi jyrkästi suostumasta ehdotukseen. Sanokaa Usangalle, etten suostu laskeutumaan, ellette seiso tällä niityllä selvästi näkyvillä, vaan vien hänet brittiläisen leiriin ja järjestän hänelle hirttotuomion. Usanga lupasi, että tyttö olisi näkyvillä heidän palatessaan lennolta, ja hän tekisi heti selväksi sotureilleen, ettei tytölle kuolemanrangaistuksen uhalla saanut tehdä pahaa. Sitten hän ja hänen miehensä seurasivat luutonttia lentokoneelle. Mutta noustuaan jo omaksi katsomaansa koneeseen Usangan rohkeus alkoi pettää. Moottorin käynnistettyä ja ison potkurin annettua pyöriä vinhasti hän kirkoi ja vaati luutonttia pysäyttämään pelinsä ja laskemaan hänet pois.
Mutta pakokaasujen ja potkurin aiheuttamassa menussa lentäjä ei kuullut tai ei ymmärtänyt, mitä musta huusi. Lentokone liikkui jo maassa. Vielä silloin Usanga olisi hypännyt pois, jos hän vain olisi osannut tavata turvavyön. Sitten lentokone nousi ilmaan ja kaarsi kauniisti puiden latvojen yläpuolella. Musta kersantti oli aivan tyrmistynyt kauhusta. Hän näki maan nopeasti etääntyvän alapuolellaan. Hän näki puut, joen ja etäällä pienellä raivioilla Numabon kylän olkikattoisine majoineen. Hän yritti olla ajattelematta, mitä tapahtuisi, jos kone äkkiä syöksyisi alas nopeasti loittonevaan maahan. Hän yritti keskittyä ajattelemaan 24 vaimoa, jotka hän pystyisi hankkimaan itselleen tämän ison linnun ansiosta. Lentokone nousi yhä korkeammalle ja kaarsi kauas metsän, joen ja savannien ylle. Sitten Usanga hiomosi hämmästyksekseen, että hänen pelkonsa haihtui nopeasti. Pian hän tunsi olonsa turvalliseksi ja alkoi painaa mielensä, millä tavalla valkoinen mies ohjasi konetta. Puoli tuntia kestäneen tavallisen lennon jälkeen, luutnantti nousi jyrkästi hyvin korkealle ja käänsi yllättäen ilman ennakkovaroitusta koneensa selälleen ja lensi muutaman sekunnin ajan pää alaspäin. Lupasin antaa tälle juipille opetuksen, jonka hän muistaa koko ikänsä. Hän mumisi kuullessaan mustan kirkuvan kauhusta. Hetkistä myöhemmin Smith Oldwick oikaisi koneensa ja lähestyi maata syöksyssä. Hän kaarsi muutaman kerran niityn yläpuolella, kunnes oli varma siitä, että Bertha Kircher oli siellä vahingoittumattomana. Sitten hän laskeutui kauniisti ja pysäytti koneen vähän matkan päähän odottavasta tytöstä ja sotureista. Vapisevana ja tuhkan harmaana Usanga kömpi ohjaamosta. Hänen hermonsa olivat vielä kireällä kuoleman silmukan järkyttävästä kokemuksesta. Mutta tuntiessaan taas maan jalkojensa alla hän rauhoittui pian. Hän kirskaili, oli olevinaan ja antoi joukkonsa ymmärtää, ettei lentäminen linnun lailla satojen metrien korkeudella viidakon yläpuolella ollut tuntunut hänestä kerrossaan miltään. Kesti kuitenkin kauan, ennen kuin hän itse alkoi uskoa alusta loppuun nauttineensa lentämisestä ja edistyneensä hyvin lentämisen taidossa. Musta kersantti oli niin ihastunut uuteen harrastukseen, ettei hän halunnut palata Numabon kylään, vaan vaati miehiään leiriytymään lentokoneen viereen, ettei sitä varastettaisi häneltä jollakin ihmeellisellä tavalla. He jäivät tänne 2 päiväksi, ja luutnantin täytyi antaa Usangalle lentoopetusta aamun valkenemisesta illan hämärtymiseen. Smith Oldwick muisti kuukausia kestäneen koulutuksen, jonka hän oli itse saanut, ennen kuin hänet oli kelvuutettu lentäjäksi. Tyhmän Usangan itsevarmuus hymyilitti häntä, kun tämä tahtoi päästä lentämään yksin. Ellen pelkäisi menettäväni lentokonetta, antaisin tuon kelmin nousta ilmaan ja katkaista niskansa, sanoi luutnantti tytölle. Hänen onnistui kuitenkin taivuttaa Usangaa odottamaan vielä muutamia päiviä. Mutta epäilevän mustan mielessä voimistui käsitys, että valkoisella miehellä oli jokin toinen syy linnan lykkäämiseen tuonemmaksi. Luutnantti ei myöntänyt Usangan pystyvän lentämään yksin, koska itse aikoi yöllä yrittää pakoon lentokoneella. Mutta Usanga päättikin puijata valkoista miestä. Siihen hänellä oli pätevä syy. Hän haaveili 24 viehättävästä vaimosta ja himoitsi valkoista tyttöä. Hautuen tällaisia suunnitelmia, Usanga paneutui toisen päivän iltana nukkumaan, mutta häijyn naratun muisteleminen vei hohdon hänen suloisista haaveistaan. Jos hän vain pääsisi eroon naratusta. Tämä ajatus kummitteli itsepäisesti hänen mielessään, vaikka hän pelkäsikin vaimoaan niin kovasti, ettei uskaltaisi surmata tätä, ellei hän voisi tehdä sitä salassa naratun nukkuessa. Mutta kiihkeä kaipaus sai hänet luovan suunnitelman toisensa jälkeen, kunnes hän lopulta keksi ratkaisun, joka oli niin hätkähdyttävä, että hän nousi istumaan nukkuvien toveriensa keskellä. Päivän valjetessa Usanga tuskin malttoi odottaa, että pääsisi toteuttamaan suunnitelmansa. Heti syötyään hän kutsui useita sotureita luokseen ja keskusteli hetken aikaa heidän kanssaan.
Luutnantti, joka usein piti silmällä mustaa vangitsijaansa, näki tämän selittävän jotakin sotureilleen sangen seikkaperäisesti. Usangan eleistä ja käyttäytymisestä saattoi päätellä, että tämä yritti suostutella heitä johonkin uuteen tuumaan. Hän huomasi, että mustien katseet usein kääntyivät häneen, ja ainakin kerran he vilkaisivat myös tyttöön. Tuo tapaus, joka sinänsä oli kovin arkipäiväinen, herätti luutnantissa pahoja aavistuksia. Tekeillä oli jotakin, josta ei seuraisi hyvää hänelle ja tytölle. Koska hän ei voinut vapautua tästä ajatuksesta, hän piti mustia entistä tarkemmin silmällä, vaikka hän tiesi olevansa voimaton torjumaan uhkaavan vaaran. Keihäskin, joka hänellä oli ollut vangiksi joutuessaan, oli otettu häneltä, joten hän oli nyt aseeton ja kokonaan mustan kersantin sekä tämän seuralaisen armoilla. Luutnantti Harold Percy Smith Oldwickin ei tarvinnut odottaa kauan, ennen kuin hän sai vähän tietoja usangan suunnitelmasta. Kersantin lopetettua käskynjakonsa useita sotureita lähestyi lentäjää ja kolme meni tytön luo. Antamatta minkäänlaista selitystä, soturit kävivät kiinni nuoreen luutnanttiin ja kaatoivat hänet kasvoilleen maahan. Hän taisteli hetken aikaa päästäkseen vapaaksi, ja hänen onnistui jakaa joitakin kovia iskuja hyökkäjille. Mutta ylivoima oli niin suuri, että hän pystyi vain viivyttämään vastustajiaan. Pian hänelle selvisi, että he aikoivat sitoa hänen kätensä ja jalkansa lujasti yhteen. Tämän tehtyään he käänsivät hänet kyljelleen, jolloin hän näki, että Bertha Kirseria oli kohdeltu samalla tavalla. Paikaltaan Smith Oldwick näki koko niityn ja vähän matkan päässä olevan lentokoneen. Usanga puhui tytön kanssa, joka tarmokkaasti ja kieltävästi pudisti päätään. "Mitä Usanga sanoo?" huusi luutnantti. "Hän aikoo viedä minut mukanaan lentokoneessa," vastasi tyttö. "Hän aikoi viedä minut kauas sisämaahan, missä hänestä tulee kuningas ja minusta tulee yksi hänen vaimoistaan." Luutnantin hämmästykseksi tyttö hymyili hänelle ja jatkoi. "Mutta sellaista ei tapahdu, sillä kuolemme molemmat aivan pian. Kun hän on saanut lentokoneen liikkeelle ja noussut kyllin korkealle ilmaan, minun ei tarvitse pelätä häntä enää."